Mistä sitä rasvaa riittää? Opetelkaa rantakyppien häpeellinen taistelutekniikka. Tutustukaa heidän tehokkaaseen tuhokoneistoonsa. Tarkkailkaa heidän kulkuneuvojaan, mutta yksi asia lepää ylitse muiden. Älkää aliarvioiko Teukon tahkoa. Kuinka tuo joutui tänne? Unohtakaa nuo hiiretsenkin itkupillin palkeet. Näittehän omin silmin, että he ovat historiaa. Kaput entisiä, joten huomio. Oi, oikein hyvin pelattu. Ilahduttavaa. Jymätkää hiivet ja Jarmoa! Autotehdas edessä! Hei, annetaan Flopille opastettu kiertoajelu. Mikä ettei? Oikein kädestä pitäen. Ajanottaa. Ai lähikontaktiin vai? Tehdäs vähän niinku tilaa. Cool! Beat baby! Te alatte pikkuhiljaa risoo mua. Ei tultu turhaan takia, teki gutaa. Me halutais nähdä ne hiiret vielä kerran, että ne varmasti ei oo elossa. Aivan yhden edellisen pohjaan. Selvä, patettinen vaippaporukka. No, jos se auttaa teitä keskittämään huuteran huomionne tahkoon. Voi taas, voi ei. Selkärangattomat soturinalu. Räkkähiiret on yksinkertaisesti siirretty hygienia syistään. Mutta nyt, keskittykää tähän filminäytökseen. Meillä on poppisa myöhemmin. Teuvo tahko. Saanen esittää teille vastaehdotuksen. Rantakytön? Epätasapainoinen kaveri. Neuvottelut syytyy tähän paikkaan. Meidän täytyy sit vaan vetää omaa linjamme. Ei kun menoks! Äkkiä, seuratkaa rottia! Minkä takia? Tuon takia. Nuo hiiret kaivavat tietä ja me seuraamme heitä turvaan. Liikettä senkin hidas hillomunkki! Odottakaa teidät huokeutenne! Pahoittelen kaikki, mutta tässä valossa jokainen mies tai mikä oletkaan huolehtii itsestään. Nujertakaa heidät! Nuijikaa heidät! Nylkekää heidät! Tällä äijällä ei oo yhtään tyylitajuu. Ne prättihiset pääsee haneen, pomo. Me ollaan hitaita! Vai niin, kevennetään kuormitusta. Asteroidiohjain, jos tahko pääsee siihen käsiksi, siitä on päästävä eroon. Kylmä on sentään nyt. Santtu! Mitä ihmettä sä... Mitä sä aiot? Tuulen selkää veikaan. Jahu! Hei Veikko, meidän pitää vielä mennä pelastamaan Santtu! Mennään, mutta ei tolleen. Jee, ettei Santtu joudu ristituleen! Hana! Vahuksetaan, herää. Rasvanahkaa! Mitä? Pomo. Mitä tapahtui prätkähiiri mannekiineille senkin soppakauha? Ne on tossa, pomo. Valmiina iltapesulle. Mutta luiskatti vähän rasvaa niittenkin päälle.
Heidät on ehostettava ja saatava esitteille, muuten menetämme kaikki kadetit. Ja siistiydy! Olet seuraava mies luentokorokkeella. Viimeinkin saan tilaisuuden kostaa ja nujertaa peliviholliselleni. Valmistautukaa tuhoamaan leipäjuston tongi! Hyökätkää! Mitä? Kuka uskaltaa herättää lallileipää? Minä jumaloin sen ympärishyökkäyksen tuoksua. Bileet on taas alkanut. Hei, mistä toi pauke tulee? Järveltä. Mikä siellä on apuri? Ei ku hanat auki! Hei, se on leipäjuston emävihollinen Detroitista. Teuvo Napoleon Taakko. Wow! Sillä on aika riskitotteet ja oikea osoite. Joo, mutta se saattaa sössiä tosta tähtäyksessä ja vahingoittaa lähistöasukkeen, joten meidän on stopattava se. Täytyy yrittää osua ranksuun, eikö Hanaa? Mutta eikös ne olekin ne kurjat kavahamsterit ja taas patti tilanteessa? Ihana tilaisuus eliminoida sekä jylsijät että leipäjuusto yhdellä triumfiliikkeellä. Oi äiti, lokit pommittaa aika rajusti tällä viitsillä. Ai.